Noin. Sä oot kun herrasmies pitää suupielet ensin pyyhkiä, totta kai. Onko mies palautunut? Kyllä. No niin, kyllä. Nyt se alkaa, Janne. Paikoillanne valmiit. Hep! Jaha, ja suomalainen mies on sisukas. Voit huilailla kaikessa rauhassa ja puhallella. Pikkusen isompaa patteria käsittelyä ja katsotaan miten tämän kanssa käy. Tää on kuin vähän Eila Pienimäen kappaleessa, että hiljainen on kylätie. Kyllä täällä jotain ääntä kuuluu, kun appelsiinimehu saa kyytiä. Meillä on studioaikaa ensi vuorokauden puolelle saakka. Vielä pikkusen puhallellaan. Onko paha olo? Ei oo.